Tahrat häviävät hetkessä Pergo All Round Floor Cleaner -puhdistusaineella ja mopilla. Vahinkoja tapahtuu hetkessä, mutta älä hätäänny. Lattiasi ei ole särkyvä. Saat kiiltävän laminaatin vain 3 lyhyessä vaiheessa käden käänteessä. Älä odota liian pitkään ja poista mahdollisimman paljon liasta paperilla. Hankaa tahraa puhtaalla kostealla rievulla ja All Round Floor Cleaner -puhdistusaineella. Anna kuivua kunnolla ja tuuleta huonetta. Ammattilaisvinkki. Onko kyseessä vaikeat tahrat, kuten liukenematon tussi, maali ja juovat, joita ei voida poistaa vedellä? Laita riepuun asetonia ja pyyhi pois. Varo, ettei asetonia pääse saumoihin. Tarvitsetko lisää vinkkejä? Käy katsomassa Pergon muita opastusvideoita.